kummaa tuossa. Parasta soittaa tästä heti observatorioon. Tule. Onko observatorissa näin juuri tähän ja minä... Seksipuhelin Marjatta. Halo? Kyllä. Ottaa slipoverin pois. Ottaa sukat pois. Halo? Olkaa hyvä. Luuri korvaan. Rangaistus! Anteeksi herra, voitteko... Rangaistus! Derivoidaan ja integroidaan. Kyllä tämä Jupiter-miekki on laskettu oikein. Ei mahda mitään, vaikka se... Turpa kiinni! Mutta tuolla... China. Pieni lukki vain. Double and this. Mitä? Oh. Kuulitte oikein. Se törmää 12 minuutin ja 30 sekunnin kuluttua. Mutta kylläpä onkin kuuma. Milu! Mitä? Vittua! Uskomatonta. Minähän sanoin teille! Minähän varoitin teille! Te taas! Tuo teidän kouhkaaminen alkaa ärsyttää! Moi Tina-tiainen! Tina! Hahaha! Katso! Tässä on totuus! Tätä historiallista hetkeä täytyy juhlistaa asianmukaisen mittavilla toimilla. Hakekaa irtokarkkeja. Kapteeni, sieppasin tällaisen viestin. Voi vanen turskan pärskeet, ne vietävän merirosvot! Hullu, mitä sinä teet? Onnistuttiin! Voitto meidän! No niin, kusipää! Suutui jo! Oli vitu hiitti! Elä! Saatana! Kapteeni, radiosanoma. Oi vittu,